Siinä olisi pikkasen modattu Booster Minisportti. Mikä se modi on, niin vakiona tämä pulpetti on tässä keskipenkin takapuolen reunassa kiinni. Ja me istutin sen nyt tuonne keskipenkin sisälle. Siinä sitten saapi tää on väliaikainen tää tuoli tässä, mutta tähän on meinasin laittaa semmosen pyörivän ihan venetuolin. Mutta tässä kun on tää pulpetti, eli se on siirtynyt noin 40 senttiä eteenpäin, niin yksi ajaessa paljon helpommin nousee plaani eikä keuli. Niin on kyllä tosi miellyttävä aija. Varmaan tarkoitus laittaa joko tuohon heti pulpetin jälkeen lähtis heittotaso tuohon, tai sitten tehdä se heittotaso tänne peräpuolelle, en ole ihan varma vielä. Ja koneena tässä on vähän ylitehoinen. Tässä on moottori max-suositus 9.9, niin tässä on 20 tuo Ruisku Tohatsu. Ei voi kyllä täyskaasulla ajaa, kun lähtee haukkumaan ilmaa ja ylikierrokselle, että semmosella 3/4 kaasulla kulkee semmonen reilu 40 kilsaa tunnissa yksi päällä. Ei siinä. Tästä rakennellaan tästä vielä, tää on ihan täysin vaiheessa, tästä uupuu kaikuluottimet ja vapaatelineitä kuljetuksen ajaksi ihan, en edes muista mitä kaikkea tähän piti tehdä, mutta tämmönen välispotti, että Suomessa en ole vielä nähnyt vastaavaa räpeilystä niin sanotusti. Jos jollekin inspiraatio, niin kyllä näistä pienimmistä boostereistakin saa revittyä ihan hyvin iloa irti.